Tämä on tosiaan 7-jaksonen sarja, missä 6 jätkää pyörii ympäri Espanjaa. Monta eri kaupunkia ja aivan loistavia haasteita. King Litmauneun. Tien päällä ollaan taas ja viimeinen jakso saa alkunsa. Kiva, että olette olleet reissussa mukana ja jos et saa tähän pisteeseen vielä mennessä tilannut tätä kanavaa, niin tee se. Suutana on tällä hetkellä Gibraltar. Vietetään Gibraltarin koko tämä jakso, koska siellähän on paljon tekemistä ja nähtävää. Gibraltar on siis brittiomistuksessa oleva saari. Tai itse asiassa ei se ole saari, vaan semmonen niemen kärki, jossa on hevetin korkea vuori ja paljon luksusta ja tekemistä ja sen sellaista. Me mennään ottaa sinne selvää ja siellä kerätään viimeiset pisteet ja sit katsotaan, kun me korotaan voittaa. Kyllä, matkaa jäljellä vielä noin tunti 20 minuuttia. Seuraavaksi mennään Gibraltarilla ja aletaan kerää pisteitä. Katsotaan, kuka voittaa tonni ja lähtee hymyhuulis himaan, häh? Vaikka voittaisin, niin lähtisin silti hymysuun täältä menee. Mutta tuntuu, että kaikilla on ollut ihan hyvä fiilis tän reissuaikan. Niin on myös mulla, on ollut makea matka. Ja tälleen kun tutkii paljon paikkoja, mutta... Käydään tiemässä 4 apinaa Gibraltarille ja katsotaan löytyykö tuttu. Joo, ja viedään 2 himaa. Ollaan tosiaan saavuttu siis Gibraltarille. Passin se vaatii, koska tämähän on Englannin alla oleva paikka. Toi on Gibraltarin niinku vuori ja toi on niinku the shit. Tonne ollaan menossa tänään. Koko remmi koossa, nopea turvatarkastuksen läpi ja Haikonen löi polvensa vai säädensä tohon johon tommoseen pahaan. Just tolleen. Tarkastimme pienen visailun yhteydessä, kun tossa odoteltiin, kun ihmiset oli katalla, niin se on 426 metriä taisi olla tarkalleen tuolta tonne ylös. Niin kuin arvata saattaa, kun ollaan brittien puolella, niin täällähän ei ole nyt enää sitten eurot, vaan pounds. Oi niin, täällä on muuten pounds. British pounds. Onks kellä pounds? Juu, ihan pounds. Tämä jakso, eli viimeinen jakso, päättyy tonne, missä on lippu. Tehtävät alkaa alhaalta, sitten siirtyy step by step kohti ylöspäin. Ylhäällä olisi tarkoitus tänään ottaa sitten data moment ja sanoa goodbye ja adios ja back to Finland. Vähän on matkaa jäljellä. Tervetuloa messiin. Ei ole ihan perinteinen näky tää tällainen, missä sulla on aika iso vene. Tää on tosiaan venehotelli. Lots. Sports betting, bingo, kasin. Täällä on aika tyylikäs tontti. Tero Challenge on tosiaan laittaa palkintorahan 1000 euroa punaiselle ja katsoa, että kuka sit lähtee yksin kotiin. Sopiiko se kaikille? Käy isosti. Sopii. Tonni punaiselle. Seuraavaksi saattaa olla ehkä reissun haastavin tehtävä. Ei tiedetä vielä, koska tää vaatii meiltä pientä munaa, mut sitähän tässä on nelinkerroin. Pientä. Kauheeta. Tää vaatii myös sitä, että tää onnistuu, että ihmiset on avoimia jakamaan informatiivista tietoa. Nimittäin ollaan saavuttu satamaan, tää on aika iso. Täältä seuraava tehtävä on, että meillä on 30 minuuttia aikaa löytää periaatteessa kallein vene. Tarkoittaa sitä, että me etsitään omistaja ja kysytään omistajalta, millä hinnalla olet ostanut tämän veneen. Ja se, kuka saa kalleimman hinnan tietoonsa, voittaa tän skaban. Pisteet menee 3, 2, 1, 0. Ja ilman oikeeta hintaa mistään veneestä, niin pisteet on pyöree 0. Saman tien. Tästä ajoi äsken semmonen ihan fiini lady tommoselle avomersulla ja huutti mulle, että you look nice. Niin mä lähden saman tien etsin sen lady. How much your boat costs? 30 minuuttia aikaa, One Plus Watch 2 pyörimään ja aika alkaa nyt. Nähdään, että mä lähden oikein. No niin, 30 minuutin timeri käyntiin ja etsimään veneen omistajaa. Täällä on aika siistejä botskeja. Mä katsoin, että tuossa takalaiturilla olisi ollut pikkusen isompia veneitä. Siinä ei näkynyt ketään. Tässä on jengi syömässä, tämä mä viitsin ehkä tunkee. Utelee, että hei, do you have a boat? Hello sir, excuse me. We have a little bit YouTube challenge going on. Do you by any... No, I'm not. Do you have any happens have a boat? Rip. Hän ei ollut kiinnostunut YouTubesta. Eikö ollut kalaonnea ton ajan kanssa? 400 tonnia on halvin tähän mennessä. Häh? Eipa. Bro, what the? 400 tonnia joku löytänyt jo. No ei, mä vähän huijasin. Ei, mut itse asiassa oikeesti meillä on kyllä 400 tonnina. Mikä meillä? Onks tää joku joukkuepeli? Olisiko täällä veneessä joku valmiina? Pari venettä tuolla. No, näkyy, näyttää kalliilta veneeltä, mut millä todennäköisyydellä omistaja tulee just nyt kun mä menen tähän. Joo, tonne ei taida edes päästä. Tuolla on joku portti, joku hefe. Niin toi taitaa olla joku hyvin privaatti. Tää on aika silleen näköjään kargonen paikka, eli täällä on paljon rahtia, kun kattoo. Rahtilaiva joka suuntaa. Tästä sitten
Ei. Okei, okay. Ikävä tilanne. Kävelin meinaa just tuolta. Noin 350 metriä tänne päätyy. Ajattelin, että täältä pääsee eteenpäin, mutta... Tää on lukos. Mä oon tällä hetkellä ihan luvilla. Mä en oo saanut keskustelua avattua edes kenenkään kanssa, niin... Ja mä en päästä pois täältä tällä hetkellä. Voi! On kyllä kaunis mesta, herran jumala, kattokaa tää. Excuse me, are you the owners of this boat? Can I have like a few questions for you? Can I ask from you how much your boat costs? 500,000. Sir, do you speak English? Do you own any of these boats? Can I ask you a personal question? How much did you pay for your boat? Exactly. Do you know, is it lower or higher? Just under. So let's make it 490. Thank you, sir. Have a nice day. Come on! Joona tuulettelee. I just have to ask you, do you own a boat here in a harbor? Fred just asked me. He did? Did you tell him the price or... Yeah, you did? 500,000. Wow. I get one extra point if I can visit the boat. Mess, I don't care about the mess. My small apartment in Finland has more mess. What's your name? Kara. Oh my god. Kara. I'm Tuomas. Nice to meet you. Okay, eli nyt me löydettiin Kara. Kara vie mut niitten veneelle, joka maksaa 500,000 €. Eli 500,000. Ja mä pääsin käymään siellä. Ihan niin kuin ensimmäinen ihminen, ketä mä kysyn, niin mut viedään sinne. Yes. Nice. It's so beautiful. Hello, you good? Hello. Entertaining random YouTubers. Yeah, from Finland. From Finland. Yeah. Nice to meet you guys. This is my Tim. Täällä mennään. Hello, Tim. Hey, man. How you doing? Hi. Tuomas. Nice to meet you. You enjoying? Yeah, yeah. Damn, it's beautiful here. Is this your, like, you have home somewhere in England? We sold our home. You live here? Yeah. We live here. Yeah. Unelma, täydellistä. Eli meillä on täällä vessa. Sitten meillä on täällä makuuhuone. Number one. Yeah, this is a guest cabin. And here's like another. Yeah, this one's a bit smaller. Yeah. Yeah, and then it's like storage now. The bathroom. Yeah. Is in here, so shower. Vamos. Thank you, Tim. Nice to meet you. Oh, thank you. Mä haistan jo rahan. Can I ask you a personal question? How much did you pay for your boat? About 130. 130. Yeah. Are you going there right now? Not right now. Okay. No, I was wondering that if you could show me a little bit how it was it. But if you are not going there, it's okay. Have a good day. Ihan jees. Ei mikään silleen niinku kallein hinta. Mä kävin kattoo tota venettä, minkä sisällä Mönkkönen oli, niin... Nyt on kuule semmonen juttu, että Mönsö ottaa pisteet. Ihan petin iso katamaraani. Mä niinku meinasin lähinnä, että mä halusin saada näiden kahden veneen omistajan kiinni kertomaan mulle, että mitä noi pirssit maksaa, koska sit mä sanoisin, että mä voitan tän, koska... Näissä on niinku tyyli. Ja siis tuolla on yksi vene, minkä mä olisin halunnut päästä tonne. Mä näen, että tuolla istuu joku tyyppi tommosen aika ison veneen luona. Toi saattais olla enemmän kuin se, mitä tulosta mä oon saanut, mutta... Tää on vähän tämmöstä odottaa, kun sä et oikein löydä täältä ketään. Tää oli mun mielestä yksi reissu parhaista tehtävistä tämmöisessä. Tässä oli ainakin meininki. Lähetään liikenteeseen siitä, että millaisia hintoja jengi sai. Aloitetaan vaikka sieltä, Haikonen. Mikä oli sun korkein hinta? Mä sain sieltä brittimieltä hinnan purjeveneellä 130 keilaa. 130 tonnia? Okei. Se on pikkunen paatti. Joo. Sillä startataan tää. Kyllä. Se on erittäin kova. Mulla on vähän fiilistä, että täällä saattaa olla korkeampia hintoja. Mä sain siis kaksi tulosta. Ensimmäinen tulos oli range 400-500. Me sovittiin ennen kuvauksia, että se on silloin se pienempi, eli 400. Joo. Mutta onneksi 90 pappa pelasti mut. 490 tonnia. Aika kova! Aika iso ero tuohon Haikoseen. Siinä on vähän isompi pappi. Kyllä se heilahti. Mulla kävi niin hyvä tuuri. Mä sanoin aiemmin siitä naisesta, joka kehu mua, että näytän hyvälle ja näin. Lähin etsiä sitä sit tuolta. En löytänyt naista harmi, mutta löysin toisen naisen nimeltä Kara. Ja hänen miehensä Timin. He oli ostanut katamaraanin 500,000 €. Joo, siis mä kävin myös veneessä. Joo! Mä kävin myös siellä. Okei. Okay. Siellä oli kaksi työntekijää, jotka oli silleen, hello boss, what you doing? Mä oon silleen, YouTube. Okei. Damn! Sieltä hei, plus yksi. Extra bongo. Mitä ränni?
No, kyllä mun täytyy sanoa, että mä sain hinnaksi 500 tonnia. Okei. Okay. Joo. Mutta reellisesti kun mä katsoin ton ihan päätyrivistä veneitä, niin yksikään niistä mun tämmöisellä venebreinillä, mitä veneet maksaa, ei kyllä ollut 500 tonnia. Okay. Ja tää on siitä ikävää, että mä en osaa antaa sille nyt mitään pricea, että oliko se 150 tonnia, 300 tonnia vai mitä se vene oli. Mä en nyt oikein tiedä, mä oon vähän ikävästi, että siis se oli ainoa, keneltä mä sain mitään hintaa. Oliko se lähelläkään tota venettä, mikä tossa on? Se näkyy iso. Niin. No ei todellakaan. Koska niillä oli tommonen, se oli half a million. Mitä tehdään? Meillä on pisteet jaos 3-2-1-0. Tehdäänkö me niin, että Roopelle 1, Haikoselle 1, Mönkköselle 3 ja mulle 2? Onks tää fair? Haikoselle 1 piste, Joonalle 2 piste ja Mönkköselle 4. Fyyra! Meitsi ottaa yhden pisteen ja no. Lähdetään eteneen. Katsotaan mitä Gibraltarilla tapahtuu. Mamo! Ai ai! Mamo! Niin kuin varmasti olette huomannut, OnePlus toimii tämän reissun yhteistyökumppanina. Ja sen takia me halutaan yhdessä OnePlusin kanssa arpoa yksi OnePlus-pädi teille. OnePlus-tabletti lähtee yhdelle onnekkaalle. Käykää tsekkaa Koukus TV Instagrami, sieltä saatatte voittaa tän padin omaksi. Eli nyt ollaan menossa koko Gibraltarin huipulle. Mä ostin tästä 6 kappaletta cable car -lippuja ja se on itse asiassa aika paljon jyrkempi mitä mä ajattelin. Ne on villieläimiä, ne voi purra. It is an offense to feed the ape. Peräti 4000 puntaa jos syöttää apinalle jotain. Mä oon yhden Snickersin apinalla. Mä vihaan tämmösiä juttuja jotenkin. Tää on jotenkin niin ylimääräisiä turhia riskejä mun elämässä. Miten me nähtee, että tää on riski? Siis mehän roikutaan vaan tollasen niinku 500 metrin pitkän, 2 sentin paksuisen langan. Mäkin katon sua sille, mä katon mun käsi hikoo jo nyt. Nyt Stian pysy tu paikalla sun. Nyt sä on liikaa. Mulla ei oo korkean paikan kammo, mut me ollaan... Joo, no katsotaan. Se on niinku kovas kulmas mennä, mä en tiedä teistä, mut mun meni korvat lukkoon. Tällä menee joo. Ei me. My hands are sweating. Can we go up? Mom spaghetti. 117 my heart rate. Miten se voi olla noin korkee? 85. No, 117. No maisemat on aika hulppeet, mutta se mitä mä en oo ikinä nähnyt ennen on minkäännäköistä osaa Afrikasta, mutta mä en tiedä miten se tässä kameralla näkyy, mutta tuolla näkyy vuoristoa ja paljon seutua, niin tuolla on Marokko. Aika siistiä, hei me ollaan aika lähellä Afrikkaa. Me ollaan ihan todella lähellä Afrikkaa. Me ollaan myös todella lähellä Wild Monkeys, mutta nyt lähdetään Skywalk. Tää on nimeltään Douglas Path. Hei täällä menee portaat tonne ylös. Katsotaan mitä täällä on. Me oltiin niinku ton kukkulan tuolla toisella puolella silloin kun me tsekattiin. Tästä mun tulee paljon turvallisempi olo, kun tässä on tämmöset aidat. On kyllä sen verran p***kanen lasi, et ei nyt niin paljon pelata. Mitä? Entäs mitä hätää? Moi. Mä sain sen kuvan tullut alas sieltä. Sori veljet. Next up. Mennäänkö me luolaan? Mennään luolaan. Miten diippi se on? Mä en tiedä. Mä oon täällä ekaa kertaa. Sama. Fiiliksi. No, go inside. Ketä? Local pissuari. Mä luulen, että se oli monkey. Se oli kevyt pissa huusi. Mä oon tultu joku puoli kilometriä tätä mäkeä alas. Tässä lukee soft drinks, hot food. Todella jees. Hei! Tuolla on toi luola. I want to buy this monkey. How much is this monkey? 18. Siis tää kyllä rahastittaa huolella. 18 puntaa. 22 euroa. Selvä. Hei, kato. Toi lähtee missä. Jep. Löydettiin Saint Michaelin's cave. Tiedätkö mikä on Saint Michael? Saint Michael, se on semmonen enkeli. On luola täällä. Mä oon Joona, mä menen luolaan. Mä oon Jaakko, mä menen luolaan. Mä oon Stini ja mä varmaan hehkun tuon luolas. Miks se kääntyi noin nopeasti se kamera? Wow. Sanoitko sä mulle, että Ellu on käynyt täällä? 5-4. Rest in peace, Ellu. Olipa muuten hieno toi luola.
Nyt päästään sitten viimeisen haasteen pariin, joka on nimittäin sellainen, että paras kuva apinan kanssa palkitaan. Meillä on 15 minuuttia aikaa. Se, kuka saa parhaan kuvan tuomariston mielestä, saa 3 pistettä, toiseksi paras 2 pistettä ja niin edespäin. Ja aika alkaa nyt. Viimeiset pisteet tarjolla ennen datamomenttia ja sit katsotaan, kuka on voittanut tonnin täältä reissulta. Eli apinan kanssa pitää ottaa selfie. Mä haluaisin, että mä saisin apinan niinku selkään, mutta se on varmaan vähän mahdotonta. Sitten otetaan kuva with monkey. Ja mä pyytän, niin jäseniksi mä ottaa kuva. Totta kai. Jäseniksi. Totta kai. Meni vähän lähemmäs. Ei aika kaukaa. Vauhtii, nyt munkin pitää saada se kuva. Saatko painaa täällä ilman paitaa? Tälleen just. What's up, bro? En mä jaksa penaa sua oikeesti. Okay, okay, mä en jaksa. Mulla meni ihan moti tohon, kesti niin kauan. Äijä ei uskaltanut mennä mennä metrin päähän. Mä tarvin nyt. Monkey. Miksei täällä apinoi? Voi se. Ne on kaikki tuolla ylhäällä. Nyt on 2 kuvaa apinan kanssa. Et koske mun apinoihin. Onko sun mankis? Haa mun mankis. Mä menen ottaa kuvan sun mankis. Et sä koske mun mankis? Mä en makaa nyt tämmössä. Et mä. Mä oon wild animals. Joo, sinne sama siihen suuntaan. Ei ku. Tää on raakaa peliä. Can I take a picture with you? Okei. Okay. It's okay. Miks kyllä se näytti siltä, että sillä oli jotenkin niinku paha mieli? Sakke veti äsken ihan kovaa lenkkiä. Niin. Mä otin kuvat, mulla on 11 minuuttia aikaa tässä. Mä otan askeleet täyteen, mä otan askeleet ihan f***ing paljon. Ja voitan askeleet samalla. Hi, brother. Selfie, okei. Okay. Si. Tää tilanne vaatii kyllä luovuutta, musta tuntuu, että tässä on ollut aika luovia äijiä. Mee pois, nää on mun mankis. Mun mankis. Tää on minun mankis. Joo, kyllä mä saan kattaa. Mä saan ihan saakeli hyvän kuvan. Tuolla oli tommosia 2 apinaa, jotka makas maassa. Ja mä menin makaa niiden kaaton maahan. Toi voi olla hyvä. Toi voi olla hyvä. Katsotaan. Muista mulla aika hyvä mun yksi kuva, kun mä olin ilman paitaa. Mä olin aika artsi kuva mun mielestä. On todella taiteellinen, symbolinen. Mä veikkaan, että sillä voisi olla pisteitä. No loput on vähän niin kuin vaan varyksi. Hello Ray. Eating time. Toivottavasti se vihanen nyt, kun syödään. Oh, joo, yes. Otat se. Toi oli hyvä kuva. Me oltiin syömässä yhdessä Broidin kanssa. Sit saatiin jotain luovuutta tuohon. Riitti mihin riitti. Mä oon mun työni tehnyt. Mankit jää sinne, se on siinä. Nyt mä vien mun kuvan tuomariston eteen. Vielä yritetään saada viimeiset askeleet täyteen. Sai sykkiä aika paljon. Otin 2 kuvaa. Meillä on taas arvovaltainen tuomari, joka on päättänyt nyt kuvat järjestyksessä 1-4, mikä oli paras ja mikä oli huonoin. Niin arvovaltainen tuomari Stian Westerinen, ole hyvä. Kenelle lähtee 0 pistettä, kenelle 3? Aloitetaan 0:sta ja pisteestä. No miten tätä nyt kuvailis? Tässä kuvassa pöskötellään apinan kanssa. Kyseinen henkilö on eriskummallisessa asennossa. Itse on kyllä hauskassa asennossa, mutta ei ole selkeästi ehkä saanut apinoihin kontaktia tässä kuvassa. 0 pistettä valitettavasti saa Tuomas Mönkkönen. Okei. Kolmannelle sijalle pääsi kuva. Tässä näkyy hieman maisemaa ja selkeästi ollaan löydetty yhteys apinan kanssa. Henkilö pohdiskelee apinan kanssa selkeästi. Kolmannelle siellä pääsi Sakari Haikonen. Okei. Tuo oli hyvä foto. Rikker tuomaristo taas. Okei. Toiselle sijalle pääsee henkilö, joka on kuvassaan tai erittäin rennosti apinoiden kanssa. Ja kyseisen on ottanut Joona Puhakka. Eli Roopalle täydet ponnet. Ai! Vamos! Roopen kuvassa Roope pitää pientä ruokahetkeä apinan kanssa. Kuvassa molemmat katsovat kameraa. Joo. Viimeiset hetket käsillä, käydään data moment vielä läpi ja sen jälkeen kruunataan, kuka on mestari. Tänään on kyllä kävelty kiitettävästi. Kyllä. Päästään datamomentin pariin ja hei, mikä se on pisteero kärkikahinoissa? Koska musta tuntuu, että tämä datamoment saattaa ratkaista nyt voittajan aika isosti. Mä sanon sen, että me kaikki ollaan 4 pisteen sisällä toisista. Me käydään viimeisessä datamomentissa läpi askeleet, korkein syke, korkein unipiste sekä matalin keskiarvo stressitaso. Pakko sanoa, että on ollut sairas reissu takana. Kiitos jätkät, että olette olleet mukana. Myös kuvaaja Jaakko, meidän iso arvostus, että olette olleet kaikki tässä reissussa mukana. Kiitos. Tämä on ollut mulle aika makea kokemus, toivottavasti myös teillekin. Ja iso kiitos myös OnePlusselle. Ilman OnePlussaa tätä reissua ei olisi tehty. Ja nyt mennään asian ytimeen.
Kuka voittaa 1000 euroa riihikuivaa? Päivän korkein syke. Minun korkein syke tänään on 154. Siis mun syke on vain 140. Mulla on sykkeet tuolla rintaan 173. Sillä on tuo ykköspaikka. Onko näin? Oh, paljon 165. Oi! Kannatti juosta. Kannatti juosta. Shark Machinelle 1 piste korkeammasta sykkeestä. Sama sakka. Unipisteet. No mä voin täältä aloittaa. Ei ollut kauhean vakuuttava yö taaskaan. Unen määrä 6 tuntia 41 minuuttia. Unipisteet 83. Mä voin mennä seuraavaksi. Mulla on 80, mulla on 79. Mä nukuin 6 tuntia 40 minuuttia. Mulla on 6 tuntia 53 minuuttia 81. Ei! Ja Joona, ootko sä nukkunut hyvin? En. 75. Oi. Eli Roopelle piste. Let's go! Askeleet tältä päivältä. Mä voin vaikka aloittaa. Reissun korkeimmat itselle 24 670. Wow! Mitä? 24 670. Ei oo kyllä saumaa, ei palaa. 22 600. Mulla on 23 270 maa. Se joka on juossut täällä tuolla mäissä ja rappusia aamulla. Ja... Damn! Ja se on sulla tunni enemmän. Mä heräsin 8 ton jo, mä kävelin allasta pitkin. Ja... Mites Mönkkänen? 24 806. Paljon? 24 086. Eli joukolla yes! Eli kato! Oi! 500 askeleella. 500 askeleella. No Aikonen, mikä on äijä stressitaso ollut tänään? Matalin takuun haetaan, niin mä en siihen varmastikaan muu, koska mun keskiverto stress on tänään 41. What? Äijä on pelännyt. Bro, mä oon ressannut, siis tää on ollut ressaava päivä. 41 myös. Meikäläisen keskiarvo stressi on ollut NYT nyt. 33. Yes! 33 ja 35. Ei. Let's go! 2 pistettä. 2 pistettä. Tää on iso. Data momentti ja nyt alkaa muuten pumpputykyttää. Pisteet ja tulokset ovat laskettu koko 7 päivän aikana. Hyvä juttu on se, että meillä on aktuaalinen voittaja. Kiva. Eli meillä ei tule tasapisteitä. Kolmas sija, Haikonen jäi puhakka tasapisteellä. 29-29. Onneks olkoon. Toma. Otettiin bronssi, eli kaikki saatiin mitään. Kaikki päästiin mitään. Se on tärkeä. Paljon Palo sykerrope. 98. 97. Syntymävuodet. Ranteet. Pisteero on ollut hivenen hieno. Voittaja 33. Kakkossia 32. 1 piste ratkaisi tonnin ja tämän reissun voittaja on... RANNIATO! Hei, vamoo! Momentilla, data momentilla ohi. Siis tää data moment oli sairas! Kiitos kaikille, jotka katsoi tätä. Toivottavasti tehdään tää myös ensi vuonna uudestaan. Ollut aivan mahtava reissu. Tehdään tää jossain uudessa maassa. Kiitos Tuomas, aivan loistavaa kiitos, tekemistä. Kiitos vamos. Sakari. Aivan mahtavaa, kiitos mahtava. Teille. Ja painakaa sitä tilausta tälle. Pistäkää vaikka 10 000 lisää, niin lähdetään ensi vuonna tekemään uutta. Olisiko Italia? Forza. Me nähdään taas Koukuskanavan parissa. Se on moro. Kiitos. Kiitos. Nauttikaa näkymistä. Ja tonni lisää! Tonni lisää! Tonni lisää!